Hei, tässä videossa rakennetaan Bad USB-näppäininjektori. Näppäininjektorit käytännössä huijaa tietokoneelle olevansa näppäimistö. Ja sitten toistaa valmiiksi ohjelmoitui näppäinsyötteitä. Tällaiset injektorit pystyy kirjoittamaan tuhansia sanoja minuutissa, joka tekee niistä melko voimakkaan työkalun. Oikeassa elämässä hyökkäjä saattaisi esimerkiksi heitellä tällaisia muistitikun näköisiä injektoreita vaikka firman parkkipaikalle siinä toivossa, että joku työntekijä testaa sellaista. Tällaisen voi rakentaa useammalla eri tavalla, mutta mun mielestä paras on käyttää Raspberry Pi Picoa. Picon lisäksi tähän ei periaatteessa muuta tarvikaan, mutta koska mä haluan tehdä tästä enemmän USB-tikun näköisen, niin mä tuun myös käyttämään USB-A-koirasta ja tällaista ohutta johtoa. Ensin kytketään Pico tietokoneeseen ja pidetään samalla Bootstill-nappia pohjassa. Sitten tarvitaan tämmönen CircuitPython UF2-tiedosto, linkki siihen deskissä. Siirretään tää UF2-tiedosto tänne Picon RPI-repoon. Nyt Raspi reboottaa ja CircuitPython-niminen repo ilmestyy tilalle. Seuraavaksi tarvitaan nämä injektorin omat tiedostot. Sen jälkeen voi ihan suosiolla poistaa tuolta CircuitPython-reposta kaikki siellä valmiina oleva ja copy-pastata ton kansion sisältö sinne. Kuten näkyy, se lähtee saman tien toimimaan. Tää payload on tarkoitettu Windowsille, joten se näyttää paljon paremmalta siinä. Jos sä koskaan haluat muuttaa tätä payloadia, eli niitä näppäinsyötteitä mitä tää lähettää, niin pitää vaan muokata tuota payloads.dd-tiedostoa. Siinä se on. Tää on periaatteessa valmis. Mut mun mielestä sit vähän jäi puuttumaan se USB-osa. Noin. Tosta napista sen verran, että se ei todellakaan ole välttämätön. Toi nappi vaan estää yhtäkään payloadia lähtemästä. Jos haluaa useamman payloadin joista valita, niin ohjeet siitä löytyy kans deskistä. Sitten tulostetaan meidän injektorille kuoret. Tiedostot näihin 3D-malleihin löytyy kans ilmaiseksi deskistä. Enää ei tarvi muuta kuin näiden palasten yhteen laittaminen ja sitten koko homma on valmis. Noniin, nyt koko projekti on valmis. Tähän on kyllä tosi hauska kehittää omia payloadeja. Ja täällä voi tehdä ihan oikeitakin asioita, niin kuin saada esim. Reverse shell johonkin, tai poistaa System 32. Tosiaan ei tässä sen kummempaa. Jätä kommenttia, jos tuli kysyttävää. Kiitos kun katsoit. Mä menen nukkuun varmaan nyt.